No niin, morjesta taas. 106.4 peltihommat vaan jatkuu. Niistä ei päästä eroon vielä tälläkin videolla. Sen verran paljon on urakkaa. Viime videollahan me saatiin tuo kuskin puolen niin kuin lattiapellit ja sisälokasoja jo tehty ja päästy vähän sinne konehuoneen puolelle. Ja nyt kuten kuvasta näkyy, niin kamat on jo siirtynyt tänne niin kuin toiselle puolelle autoa. Eli aloitellaan sama homma tässä vasemmalla puolella nyt. Tosiaan nuo kamat siirsin ensin tänne nosturin puolelle ja siivosin vähän molemmat puolet ja kävin pikkusen auraamassa lumia tuossa ja samalla siirsin koneen sitten tuonne toiselle puolelle autoa ja nämä kamat sitten siirsin tähän äärellensä. Joo, konehuone näyttää nyt täältä. Eli viimeksi me saatiin tuo palkkikin tuonne niin kuin laitettuun paikalleen ja sitten siinä oli tässä vesikourussa niin kuin aika monta semmoista pienempää, mistä oli tullut ruoste läpi. Ja tässä päällähän on semmoinen jännän näköinen se pelti, pistehitsattu, missä on se tiiviste. Niin se oli aivan niin kuin mätä sitä niin kuin hyvä, kun näki muottoi muutaman sentin matkalta ja revin sen sitä pois ja sitten leikkelin kaikki auki nuo, missä niin kuin näkyy ruostetta. Niin tuonne piti tehdä, tuonne kuskin puolelle piti tehdä tuohon niin kuin pystyossankin, yläossan pikkupaikka. Mutta muuten tämä oli vielä ihan ok. Mutta sitten tämä alakouru ja tämä tulipelti, niin tähän piti tehdä kolme melkein saman mittaista, noin 30 senttistä paikkaa. Niin ne nyt on tehty. Ihan suorasta pellistä taas kanttasin ensin 90 astetta. Ja sitten tuolla levittäjällä niin kun hain tuon kaarevuuden siihen. Sen jälkeen otin vähän ylimääräisiä pois. Ja sitten kun tässä on tämä toinen 90 tavallaan, niin tämä oli sitten vähän haasteellisempi. Pikkusen tuolla sikkikoneella niin kun sain alkuun sen, että siihen sai sen niin kun linjan. Ja sitten ihan vaan vasaralla vastinrauttaa vasten aloin naputtelemaan. Ja ei oikeastaan tainnut yksikään niin ossu silleen suoraan, että se jotenkin tuossa pelti elää kuitenkin, kun sitä hakkaa, niin vähän tuli niin kuin liian ei niin kuin tämä mutka oikein osunut, niin sitten kun sitä oijot sitä niitä valmiiksi tehtyjä kulumia, niin sittenhän se meni ihan banaanille ja sai kyllä hakata vasaralla ihan jonkun verran, mutta ihan tyytyväinen niihin niin kuin nytten kuitenkin on. Ei se ihan täydellinen ole tuo kaarevuus, mutta kyllä me uskon, että se tähän myölle välttää. Ja nämä oli jotenkin tosi ärsyttävät niin kuin hiiot, että ne ei oikein kunnolla päässyt rälläkellä, piti sille ihan lamellilaikan tuolla kädellä hiion, niin vähän en tiedä miten siistit noista nyt tuli. Nämähän on periaatteessa vähän niin kuin näkyvällä puolella, mutta tähän voisi niin kuin laittaa jonkun bitumiäänieristeematon vaikka tuohon sitten maalin päälle, niin peittyisi nuo ja vähän vaimentaisi konehuoneen ääniä, mutta katsotaan nyt. Nythän se pitäisi ruveta tätä sisälokasuojaa tekemään. Tämä puoli on onneksi tosi paljon parempi, että tämä koko palakkihan on niin kuin aivan ehjä. Ei tälle tarvitse tehdä täällä mitään. Yläpuolelta näkyy tuossa nurkassa ihan pieni reikä. Että se on niin kuin paikattu jo tänne aikaisemmin niin kuin tämä systeemi. Niin noita vähän ottaa pois tuosta ja sama kuin toisella puolella. Tuon varmaan jätän tuon ylärauhan antaa olla, mutta siistin niin kuin noita ja tietysti tuohon pitää paikka tehdä ja sitten tämä pystysauma tietysti tehdä tänne ihan uusi ainakin tälle puolelle. Tällä puolella on vähän vähemmän, mutta on siinäkin pari niin kuin reikäkohtaa. Ja äsken imuroin jo tämän pelkkeen puolen kotelonkin. Eli tuo hiekkapuhalluksen jälkeen, niin sitä hiekkaa on siis aivan joka kotelo täynnä, mihin se vaan niin kuin pääsee. Ja se tuntuu, että se hiekka vaan tuolla pyörii ees taas, kun ihan et pääse suoraan niin kuin imuroimaan. Joutuu paineilmalla avittamaan sen hiekan liikkeelle, niin sitten se painaa taas imuri toiseen suuntaan. Ja vähän semmoista jumppaa siinä, mutta kyllä me sen nyt sain aika hyvin puhtaaksi, niin pääsee sitten tällekin puolelle tehdä lattian vaihtoja.
Ja tuo kynnyskotelo kanssa niin tehdään sama homma. Eli vaihdetaan tämä lattiapelti niin kuin koko matkalta tuonne kynnykseen asti. Eli silloin jäisi tämä ulkopuoli, niin kuin mikä tässä nyt onkin, ja tuo. Ja tämä, kun on tämä sisäpuoli jo tänne kerran vaihdettu, niin pitää katsoa mitä sieltä löytyy, mutta tuo on niin kuin uutta ainakin ja katsotaan sitten miltä se näyttää sisältä, joutuuko sinne sitä pystyy rauttaa fiksaamaan. Käy vähän hommia. No niin, nyt alkaa olla konehuone aika lailla valmis ja pelkkeen puolen tämä sisälokarikin on tehty. Täällä on kaikki ummessa jo niin kuin toisellakin puolella. Ensin vetäisin taas samalla tavalla niin kuin kaikki ruostiset osat pois ja sitten pala kerrallaan niin kuin tein alkuperäisellä tyylillä. Eli tässä on tämä pistehitsi saama edelleen olemassa. Ja konehuoneen puolelta ei tässä paljon ollutkaan, että tuohon pikkuinen paikka tuli laitettu. Tuli tämä nurkka sitten tiiviiksi niin kuin ylhäältä ja alhaalta. Sisäpuolella pitää laittaa sitten massa tuohon saumaan vielä, kunhan on maalit laittanut ensin. Ja teen tosiaan tällekin puolelle tämän lokasuojan vahvikkeen uuden. Oli sen verran haperon näköistä tuossa just tässä yläreunassa pientä, niin se nyt on uusi samalla tavalla kuin toisella puolella. Nythän tässä ei oikeastaan puutu enää pari pikkupaikkaa. Täällä eessä on semmoista, mitkä oli niin kuin läpi jo mennyt, niin kuin ne nuppinalan kokoisia reikiä näkyy tuossa ja isoja kraatereita, niin nuo äsken tuossa ensin otin tuolla pistehitsitereellä niin kuin nurkat pois ja sitten rälläkälä sivut ja pitäisi nyt niihin tehdä nuo hitsipaikat. Eli täällä on muutama paikka, mitkä pitää
vielä tehdä ja sama tällä puolella. Ja kattelin tuossa noita vanhoja kuvia vähän, että mitä täällä on niin ollut kiinni. Täällä on tosi paljon tämmöisiä pieniä reikiä, ruuvireikiä täällä niin sisälokasuojassa. Tällä puolella nyt ei oikeastaan ollut kuin muutama sähköjohto niin kuin kiinni, niin nämä nyt varmaan hitsaan kaikki niin kuin umpeen. Joutuu kuitenkin tekemään uuden tuon johtosarjan, niin sitä ei tiedä mistä ne nyt tulee menemään. Ruuvi nyt saapi sitten myöhemminkin porattuun tuohon, jos tarvitsee, mutta toistaiseksi niin vein nyt kaikki nämä pikkureijät niin kuin umpeen. Kuskin puolella sama homma, mutta täällä oli muutamat reijät ainakin mitä tarvii, eli tuohon tulee se jarrupiirien paininen haistelija. Tuohon tulee sitten pissapojan tukirauta. Nämä pari on sitten jarruputken kiinnikkeet, kun se menee tästä ja tältä palkin reunasta sitten tänne niin kuin toiselle puolelle autoon. Esimerkiksi tuo iso reikä niin jouttaa umpeen tuosta ja luultavasti nämä kaksi. Tulipellin osalta en vielä tee päätöksiä. Pitää siis selvittää, että käytänkö me sitä V40 Volvon ilmanvaihtoboksia. Jos käytän, niin sitten nämä reijät ainakin jouttaa niin kuin umpeen. Ja pitää vaan tehdä sitten uudet niille uusille letkuille, mutta täällä on varmasti turhia reikiä kyllä muutakin, että pitää ne vaan katsoa sitten myöhemmin. Pitää viimeistellä nyt tämä konehuone ja sitten siirtyä tuonne pelkkäjän lattian vaihto. Siellä ensimmäisenä pitää melkein tuo tukipalakki vaihtaa, se on sen verran huonossa kunnossa. Siinä alkaa olla pikkusen tuossa pelttiin irrotettu autosta. Nyt on aika lailla niin kuin kaikki ruosteet poistettu tästä nurkasta. Eli sieltä piti vielä tästä kotelosta ottaa ihan reuna pois. Ja tässä kohdassa on niin kuin 3 pelttiä pielekkäin. Siinä on tämä pelti, sitten on tämä kotelopelti ja sitten tämä pelti niin kuin jatkuu tuohon merkkiin asti. Niin kuin tässä 3. vielä. Ja sitten tästä eteenpäin lattiapelti tulee ja pistehitsillä niin kuin tuohonkin, että se ei enää taivu tänne. Tuon tukipalakin otin tältä puolta kanssa kokonaan pois, kun se oli aika huonossa kunnossa. Ja ei tänne olisi päässyt muuten, jos sitä ei olisi ottanut, mutta se on vaan muutamalla pistehitsillä kiinni tuossa. Aikamoinen reikä. Nyt sitä pitäisi ruveta paikkaamaan taas pikkuhiljaa uudella pellillä. Nyt olisi eka paikka hitsattu. Eli tämän palakin sisänurkka tuolta ihan suorasta pellistä lähdin vaan vanhan mallin mukaan vetämään. Siinä nyt ei ihan, tässä oli pari tuommoista jännää muotoa, mutta kyllä ne siihen pikkuhiljaa tuli. Nyt se on sinne jo hitsattu. Hitsattuna, niin saapi ruveta lattiapelttiä laittaa.
Nyt on tukipalkkikin tähän korjattu ja täpätty kiinni. Tämähän oli käytettävä irti kokonaan, koska tässä yhdistyi niin monta pallaa, mitä tuonne piti paikata. Ja tämäkin oli aika mutkalla itsessään tämä, ja tuo yläpinta niin piti vaihtaa sitten tuohon ihan niin kuin lootu pitemmältäkin matkalta. Tämä on niin kuin 2-millisestä pellistä tämä tehty, niin 2-millisestä tein tuonne ylös korjauspalaa. Ja sitten taas maalasin tuolla samalla 1K-primerilla niin kuin nuo piillon näkyvät pinnat, ja nyt se on siihen niin kuin runkko jo hitsattu. Vielä on pikkuinen mutka, mutta aika paljon sitä niin kuin sain oikaista, että tämä oli ihan solmussa tuonne jo. Ja tuo pyöri tuossa niin kuin irti. Niin se on nyt siinä. Seuraavaksi melkein hitsata tämä lattiapelti niin kuin pistehitsillä tähän kiinni, että se siinä ennen vääntelee ja sitten vetäistä saamat umpeen ja tuonne pikkupala. Sitten lähteä tästä siirtymään tänne kylkikatelloon paikkaamaan ja lattiaa ja takajalkatilaa pikkuhiljaa. Nyt on kaikki 4 lattia vaihdettu. Pohja on niin kuin ruosteeton. Ja keulakin myös, eli on kierretty nyt tuo keulan kautta takaisin tähän pisteeseen aika lailla. Ja kylyki siinä samalla menty molemmin puolin. Tuohon jää pikkuinen tämmönen niin kuin ei tämä nyt paha ehkä enää hitsaksen jälkeen, se vähän ehkä vettäytty tuosta, mutta vois kokeilla sitä lämpökäsittelyä, että antaisi pistemäisesti vähän lämpöä ja sitten märällä rätillä äkkiä jäähyttäisi, että saisiko sitä niin kuin vähän kutistettu, että se pikkusen vielä tuosta tiukkenisi. En ole ihan varma niin kuin mihin auttoon nämä on tarkoitettu nämä lattiat. Nämä on vähän erilaiset niin kuin tämä muoto, mitä 164 alun perin. Ja tuolla puolella muun muassa oli tuommoinen pieni viisto tai tuommoinen niin kuin pokkais tässä reunassa, mitä ei ollut alun perin. Ja sitä myöten myös nämä urat on niin kuin erilaiset. Tuo toinen ura on kyllä, oli näissä niin kuin molemmissa niin kuin tämä, mutta tässäkään pelissä niin ei ollut tässä tätä. Tuo piti niin kuin itse tehdä tuonne pikkunen ura siihen. Ja tämä alue on vähän tämmöinen hassu tässä korjauspalassa, että tässä on tämmöinen niin kuin vähän turhan jyrkkäkittää ja sitten tuossa se loivenninen vähän tämmöinen mutka. Ei ehkä kameralle näy niin hyvin, mutta semmoinen jännä
Et nuo on varmaan jonkun, olisiko sitä 40 tai peräti 240, mutta kyllä ne on nyt tuossa asiansa ajaa. Ei jalat kastu eikä näy ulos, niin se on hyvä. Eikä tosinällä mitään haittaa tänne lattia yläpuolelle tullut matot, ne jäpi piiloon ja alapuolelle tulee massa, niin ne häviää kyllä sinne tommoset pienet, että ei tarvi niin kuin näissä pelleissä siitä murehti. Nyt on niin kuin ehkä isommat korjaukset tehty, musta tuntuu. Tuolla takana nyt on semmoista pyöränkaarissa kaikenlaista semmoista niin kuin kaikkea pientä ja vähän saattaa semmoista niin kuin taas paissu 1-2 kun ruppeet sitä tutkimaan, mutta pitää istua siihen alas ja ruveta tuumailemaan. Mutta jätetään se taas ensi videolle, että nyt on niin kuin tämmöinen vasen ja oikea puoli tehty näistä isoista, niin pysytte kärryillä missä mennään ja pitää itse ruveta nyt takapäätä vähän tuossa sitten pähkäilemään. Tässä on vielä semmoinen homma tällä takana, että jos me haluaisin niin kuin renkkaan tuonne istumaan sille nätisti, niin me joudun ehkä laajentamaan tätä sisäkaarta vähän, että se niin kuin sinne menee. Niin minun pitää sitä ennen laittaa melkein niin kuin akseli tuonne autoon ja alusta kiinni ja sitten renkkat paikalle, että me saan niin kuin nostaa sen sinne, että me näen sen oikeasti niin kuin mihin se on menossa. Ja ajattelin sen niin kuin tehdä tässä rillissä nyt, mutta en viiti ihan rasittaa tätä korria niin kuin tuolla taka-akselin painolla, niin pitää tuo keskelle laittaa joku puinen tuki vaikka rakentaa, että se tulee semmoinen niin kuin tukipiste tuohon keskelle ja sitten joku myös sinne akselin alle, että sen saapi sillä, niin pitää ne rakennella sitten, mutta käydään nyt kuitenkin tuo peräpää läpi sille, niin kuin, että semmoiset selkeät ruostekohdat käydään läpi, mitkä ei vaikuta tuohon ulkokaareen niin, tai ulkoreunan sisäkaarta, niin käydään nyt semmoiset kaikki ruostehommat nyt ensin tässä läpi ja sitten ruvetaan katselemaan noita muutoksia. Mutta siitä se etenee. Tässähän pitäisi kohta ruveta haaveilemaan jo maalamisesta, niin pitäisi kevät vähän kiirehtiä, että sopi sitten ulkona maalata, jos nyt tulee ruiskulla maalattu vai päädynkö ihan jonnekin pensseliin, mutta kuitenkin lämpöä saisi tulla vähän niin kuivas maalit paremmin. Jees, jatketaan ruostehommia ensi kerralla. Moro!